periaatteessa mennään tuosta liina ylitse tuon pöntö ylitse. Joo. Niin, jos tuolta tulee alempi vajeri, tulisi niinku tämän kautta kiertää näin. Joo, aivan. Niin, silloin on niinku ajatus. Joo. Ajatus siinä. Ei se nyt periaatteessa. Se voi olla kyllä ihan silloinkin, että se kyllä... Niin, se varmaan on, että periaatteessa siellä kauhallakin pitää sitä. Niin, aivan. Että se varmaan olisi ehkä parempikin, niin saa vähän pelata sen kanssa. Joo. Mä luulen, että se on ihan ok. Joo, niin, tota...
oikein liikaa ole kyllä sitä. No reuna on siinä. Pyörät on justiinsa reunalla. Kaivuri irti siitä. Thank you.
Asiakas lähtee jatkaa matkaa. Jälleen kerran. Työt jatkuu.